Tästä filmistä näet, millainen porukka kiskolla softaa koodaa ja millaisella asenteella. 14-vuotiaasta saakka tietokoneiden kanssa harrastuksekseen ja työkseen puuhailut Antti Akonniemi koki, että ei ennen kiskoa löytänyt itselleen sopivaa työskentelykulttuuria. Perustetaan sitten yritys, missä saisi rakennettua semmoisen kulttuurin, mistä itse tykkäisi ja todennäköisesti muutkin tykkäisi. Että olisi kiva mennä töihin joka aamu. Se oli niin kuin oikeastaan se syy, minkä takia Kisko on perustettu ja sillä polulla ollaan. Front-end-kehittäjä Ville aloitti ohjelmoinnin Commodoren 64. Tein semmoisen ohjelman, jossa kysyttiin, että moi, mikä sun nimi on? Ja sitten se vastasi, että kun mä kirjoitin siihen, että Ville, niin sitten se vastasi, että moi, sun nimi on Ville. Siis niin tämän tyyppisiä supersimppeleitä juttuja. Mutta se oli ihan siis niin mahtavaa, että niin sai sillain niin komennettua tietsekkaa. Ja yhä. Satoja tuhansia tuotettuja koodirivejä myöhemmin uusi projekti vie alkuinnostuksen äärelle. On tabula rasa, on tyhjä editori siinä. Ja kun sä näppäilet jotain, saat sen ensimmäisen nappulan sinne. Kun siinä nappulasta painaa ja se tekee mitä sä haluut, niin se on niin kuin vieläkin se fiilis, se paras fiilis. Että jotenkin tyhjästä tulee jotain. Antti Salonen. Yksi Kiskon osakkaista on firman nykyinen toimitusjohtaja, designeri ja ATK-mies ammoisilta ajoilta. Ensimmäinen kosketus tietokoneeseen. Kyllä se on varmaan se, kun faija toi jonkun 486 himaa. Sitten me saatiin Doom-peli, räiskintäpeli, on varmaan monelle tuttu, niin toimimaan koko ruudulla. Koska siis aikaisemmin kaverilla oli pitänyt pelata tavallaan, sen sai tavallaan pienennettyä semmoisessa pieneksi neliöksi siihen keskelle, jos kone ei jaksanut pyörittää. Se oli koko ruudulla. Ja sitten kun mun faija näki sen, että haulikolla ammutaan jotain zombeja, niin se oli jotenkin ihan kauhuissaan siitä, mitä hän on nyt tehnyt. Mutta joo, se on jäänyt ainakin mieleen. Osakas Vesa on rento jäbä, vaikka omasta mielestään puhuukin haastattelussa hieman liian virallisesti. Miksi mä puhun kirjakieltä? Kaikki muut on tosi smoothia ja sitten siellä on se yksi niinku uptight vesku, joka on kauhean kirjakieli. Sen lisäksi, että Vesa näyttää Matrix-elokuvan Neolta. Vesan äiti ehkä ajattelee poikansa työnteon näyttävän tältä. Mutta tätä se on oikeasti. Kuvassa Vesa on matkalla asiakkaan luokse esittelemään demoa. Ja idea viime hetken lisäyksestä tuli Otaniemen grillin pihassa puoli tuntia ennen demon alkua. Ambitiotaso sen verran korkea, että kun ihmiset oli demoon tulossa, niin sit haluttiin tietenkin näyttää mahdollisimman paljon. Ja se on mun mielestä melkein ikoninen valokuva. Räntää saattaa Vesa pipo päässä siellä läppäripöydällä räntäsateessa vie tuotantoon versiota ja se vaan kuvasti jotenkin sitä, että ihan sama mitä sataako räntää vai muuta, niin posti viedään perille. Kiskolaiset työskentelevät usein projekteissa, joissa on heidän lisäkseen muitakin toimittajia, ainakin aluksi. Kiskossa tunnetaan ilmiö, josta käytetään nimitystä käkimalli. Useissa projekteissa meidät on otettu yhdeksi kumppaniksi tekemään jotain ohjelmistoratkaisua useiden muiden kumppaneiden kanssa ja sitten usein meidän positiiviseksi yllätyksessä käy sitten sille, että kun se projekti jatkuu, niin ne muut kumppanit tippuu sieltä pois ja me jatketaan siellä. Eli vähän niin kuin käki tekee, että käy munimassa toisten pesiä ja heittää ne munat sieltä pois, niin tästä niin kuin käkimallissa on kyse. Ja tosiaan painotan, että me ei aktiivisesti tehdä tätä, se vaan tapahtuu. Asiakas valitsee jatkaa Kiskon kanssa, koska täällä ollaan realisteja sen suhteen, että softahankkeisiin liittyy aina viheliäisiä ongelmia. Niistä huolimatta Kiskossa hankkeet menevät ajallaan maaliin. Et jos ei ole ehkä hirveästi historiaa softahankkeista, pienempi yritys, niin oletusarvoisesti oletetaan, että ne projektit menee maaliin, koska niin kuin normaalitkin projektit yleensä menee maaliin. Mutta sitten jos sulla on historiaa, että sä oot tehnyt vaikka 10-20 vuotta ohjelmistoprojekteja, niin sitten sä ehkä ymmärrät sen todellisuuden, että kaikkia asioita me ei voida ennustaa ja tulee yllätyksiä ja näin poispäin ja osa projekteista menee myöhässä ja sitten kun me tullaan sinne tekemään meidän mielestä niin kuin paremmilla tavoilla niitä asioita, niin sitten se asiakaskin on yllättäen tyytyväinen ja ehkä jopa hämmentynyt siitä, että
projekti menee ajallaan maaliin ja tehtiin ne asiat, mitä haluttiin. Ja toki mekin niissä mokaillaan aina välillä ja näin poispäin, mutta mä sanoisin, että me ollaan keskivertoisesti parempia kommunikoimaan ja vetämään niitä projekteja. Kokematon softan ostaja saattaa tulla harhautetuksi valitessaan toimittajaa, sillä markkinoilla kaupitellaan myös täysin ongelmattomia projekteja. Kiskossa tiedetään, että täysin ongelmatonta projektia ei ole olemassakaan. Siksi täällä on opeteltu rakastamaan ongelmien ratkaisemista. Tiedätkö muuten, mikä on maailman tylsin asia? Se on ratkaistu Rubikin kuutio. Jos siinä on ne kaikki värit on näin, niin siinä ei ole mitään jännittävää, mutta jos se on vähän silleen sotkussa, niin sä rupeat heti miettimään, että miten tämä niin käännettäisiin tämä Rubikin kuutio. Kiskon erityispiirre on se, että me tykätään epävarmuudesta ja epävarmoista projekteista paljon enemmän kuin varmoista, koska jos se asia on jo ratkaistu, niin eihän se ole niin mielenkiintoinen ongelma ollenkaan. On taipumusta ongelmanratkaisuun, että musta tuntuu, että muut leikki niin kuin pikkuautoilla ja barbeilla ja mulla oli semmoisia 3D-palikoita ja noita Rubikin kuutioita ja sitten semmoisia pulmapalikoita ja mulla oli ihan hirveä kasa niitä. Et sit mä leikin niillä omalla tavalla. Et kyllä se niin kuin näkyy kyllä tosi niin kuin lapsesta lähtien jo. Ja sitten varsinkin semmoinen niin 3-ulotteinen hahmottelu ja semmoinen, niin kuin, että mikä menee mihin ja tällaisia. Niin että kyllä mä tosi paljon semmoisia tein. Ja se on vähän silleen vitsikin jo, että sit mulle ostetaan niin kuin lahjaksi semmoisia pulmapalikoita. Kun ongelmia sitten ilmenee, miten usein ne ratkeavat? Aina. Eli se ratkaisu sitten, jollei se ole se alkuperäinen toive, niin me löydetään aina joku niinku semmoinen reitti, joka menee niinku oikeaan osoitteeseen. Mun mielestä se niinku niiden ongelmien ylittäminen, niin se on niinku sitä peruskauraa tässä työssä jotenkin. Kaikki ongelmat ovat siis ratkaistavissa, mutta kannattaako kaikkia ongelmia ratkaista? Pitäisi ratkoa ongelmia, jotka on niin kuin merkityksellisiä. Ja asiakkaiden pitäisi myös pohtia sitä, että onko tämä niin kuin järkevä juttu, haluaako joku tätä. Se, tarvitaanko sovelluksessa jotain uutta ominaisuutta, selviää kokeilemalla. Tehdään siis sovellukseen vaikka joku osio, sanotaan vaikka laskutusosio, jos asiakkaat olisi toivonut laskutusosiota. Ja laitetaan se sinne navigaatioon ja ei tehdä mitään muuta. Ja sitten vaan mitataan, että kuinka moni käy siellä laskutusosiossa. Ja sitten vaan kerätään sitä dataa ja katsotaan, että onko ihmiset edes kiinnostuneita tästä. Ja näin sitä sitten mennään hankkeessa eteenpäin. Oikealla polulla pysytään vuoropuhelussa käyttäjien kanssa. The projects are in stages and at every stage we build something small and then we show it and then we build something a little bigger on top of that and then we show it again. So it's a constant loop of feedback. Kehittävän palautteen hankkimisessa asiakkaalla on projekteissa tärkeä rooli. Ei me tehdä asiakkaille palveluita, jotka on Kiskon palveluita. Se palvelu, mitä me, totta kai me tarjotaan palvelua, mutta ne jutut, mitä me tuotetaan siinä palveluna, ei ole meidän. Ne on asiakkaille. Ja sen takia asiakkaiden on tärkeää olla siinä mukana ja ymmärtää se, että heidän täytyy olla siinä mukana. Usein kiskolaisten työnä on auttaa asiakkaitaan tekemään jotain arkista ja usein toistuvaa prosessia helpommin, tehokkaammin ja virheettömämmin. Tiinankin pöydällä lapsuuden pulmapalikat ovat vaihtuneet asiakkaan liiketoimintaa tehostavien pähkinöiden pureskeluun. Tällä hetkellä yhdessä projektissa luodaan asiakkaalle tämmöistä CRM-tyyppistä järjestelmää, jossa mun osio on tällä hetkellä keskittyy myyntilaskujen tekemiseen ja sen mahdollistamiseen ja tehdä siitä semmoista helppokäyttöinen järjestelmä. Tulevasta softastaan innostunut asiakas voi olla tietämätön hankkeensa riskeistä. Lienevätkö kiskolaiset sitten maailman huonoimpia myyjiä? Sillä he ovat negiksiä, jotka pohtivat jo tarjousvaiheessa ääneen, miksi projekti saattaisi mennä pieleen. Antti Salonen havaitsi erään softan myyntivaiheessa hälytysmerkkejä. On niin kuin klassinen kiskotarina siis siitä, kuinka me oltiin yhteistarjoamassa toisen toimijan kanssa asiakkaalle ja mentiin sitten niin kuin myyntipalaveriin, missä puhuttiin tämän projektin niin kuin teknologioista ja muista ja mä tietysti nostin siellä, siinä oli karttakomponentti
vahvasti ja karttaan liittyvät käyttöliittymät vahvasti mukana ja nostin sieltä niin kuin tavallaan esiin asioita, että mitä pitää ottaa huomioon ja mahdollisesti riskejä tai tämmöisiä. Ja sitten jälkikäteen tämän toisen yrityksen edustaja oli sitten soittanut meille Kiskolle, että voitteko te vaihtaa sen henkilön pois sieltä projektista, koska se puhuu niin kuin riskeistä siellä asiakastapaamisessa, että asiakkaalle tuli vähän niin kuin huono fiilis siitä tai tavallaan, että he rupesivat niin kuin jännittämään sitä projektia. Sitten me kuitenkin lopulta saatiin se keikka, tehtiin tämän toisen yrityksen kanssa yhdessä. Jossain vaiheessa toinen yritys sitten lähti pois ja me nyt edelleenkin tehdään heidän kanssa hommaa, että ollaan tehty niin kuin 10 vuotta niin kuin sitä projektia, eli se meni ainakin heidän kohdalla tosi hyvin. Negatiivisten asioiden kertominen asiakkaalle, joka ei ole välttämättä edes tietoinen niistä, on todella arvokasta sille asiakkaalle. Et jos me ei kerrottaisi niitä negatiivisia asioita, riskejä, niin mun mielestä me huijattaisiin meidän asiakasta. Ollaan varmaan myös tämän meidän myyntityylin vuoksi menetetty keissejä. Että jos jo myyntivaiheessa tulee se, että me kysytään hankalia kysymyksiä ja niihin pitäisi kaivaa sieltä omasta organisaatiosta vastauksia, niin ehkä se on hyväkin, että siinä vaiheessa todetaan, että nämä meidän niin kuin työtavat, että me yritetään kuitenkin tosi paljon sitä, että niitä riskejä saataisiin taklattua niin kuin just mahdollisimman aikaisin, ettei sitten tarvitsisi niin kuin loppuvaiheessa ihmetellä sitä, että hetkinen, että millekäs polulle tässä on lähdetty. Asiakkaan suojelemiseksi varmuudella toimimattomien ideoiden alasampuminen on poikinut kilpailijoiden puheissa kiskolaisille hellimä nimen Digital Cowboys. Voisin kuvitella, että jos on nuori kehittäjä ja kuulee jonkun meidän palaverin ja millä tapaa me jonkun niin kuin tutun asiakkaan kanssa kommunikoidaan, niin siinä voi tulla vähän semmoinen olo, että noi ampuu lonkalta kyllä aika nopeasti, että uskaltaa sitä tehdä. Että siinä on joku tämmöinen, mutta kyllä se niin kuin pakko myöntää, kun mä kuulin sen Digital Cowboys, niin tuli semmoinen ylpeyden tunne kyllä siitä. Että se on hyvin kuvattu ja kiitoksia ikinä. Mä en tiedä kuka tän on sanonut, että jos näkee tämän videon tai muuta, niin olisi kiva kuulla palautetta ja voisin kiittää ihan käsipäivällä. Joku saattaisi luulla, että me ollaan kauheita pessimistejä, kun me näistä riskeistä halutaan puhua, mutta mä en kyllä näe sitä niin, että se on enemmän just realismia siitä, että jos niitä ei oteta huomioon, niin ei me sit voida onnistua. Väinö Linna opasti aikanaan, että älä toivo todellisuuden ohi, toivo todellisuuden läpi. Kiskossa hankkeita tehdään todellisuudessa, johon liittyy ajan ja rahan rajoitteita. Silloin niin kun ainakin itselläni lähtee se niin kun mielikuvitus jotenkin rullaamaan ja valumaan sieltä niin kun etsimään sitä, että mikä se on sit se reitti, miten me päästään niin kun näissä rajoitteissa. Ja tavallaan rajoitteetkin on osa sitä ongelmaa. Ja jos sulla ei ole aika tai budjetti niin kun, tai taloudellista rajoitetta, niin sit sä oot ehkä joku taiteilija tai jotain muuta. Se ei ole en tiedä, miten voi olla niin kuin ammattilainen ottamat noita huomioon. Ohjelmiston ostajan on toimittajaa valitessaan usein vaikea saada konkreettista käsitystä siitä, millainen softasta olisi tulossa. Erityisen vaikeaa se on silloin, jos toimittajalla on esittää vain tekstidokumentti ominaisuuksista ja toiminnallisuuksista. Kiskolaiset vievät usein ensimmäisen version softasta nähtäväksi ja näppäiltäväksi jo tarjousesittelyyn. Näin myytiin muun muassa Aalto-yliopiston opiskelija-asuntojen vuokraamista helpottava Domo-palvelu. Domo-keisissä se meni niin, että me tehtiin myyntivaiheessa prototyyppi. Tapaamisen aikana laitettiin se niin kuin meidän näkemys siitä tulevasta järjestelmästä sinne niin kuin videotykille, että tämmöinen tämä olisi ja tosta voi muuten klikata näin ja ton saa niin kuin auki. Ja sen huomasi heti siinä huoneessa, että miten ne on, niin kuin oli silleen, niin kuin, että ei saakin, niin kuin, että kaikki niin kuin inspiroitu siitä, että nyt, ai tommonen, tämmöinen tämä voisi olla. Protolla sä saat ne tunteet messiin ja sä saat niin kuin sen henkisen investoinnin niiltä ihmisiltä siihen, että ne lähtee oikeasti, niin lähtee niin kuin se pyörä pyörimään. Että jos sä vaan kerrot, että me tehdään tämmöinen ratkaisu ja nämä on ne teknologiat, niin ei se niin kuin innostus lähde ollenkaan samalla tavalla. Sanotaan, että
100% ehkä niin kaikki ominaisuudet voidaan niin kuin ihan täysin kuvapohjaisesti ilman minkäänlaista niin kuin taustalogiikkaa, että meidän tarvitsisi pystyttää palvelinta tai mitään, niin pystytään prototyyppaamaan vähintään 80%, koska suurimmaksi osaksi niin ongelmat on käyttöliittymäongelmia, miten ihminen löytää jonkun tietyn toiminnon, miten ihminen käyttää sitä toimintoa, mikä se on se, ja useimmiten se taustalla pyörivä asia, niin kaikki on ratkaistavissa. Mutta se, että miten ihminen sitä käyttää, on se asia, mikä niin kuin täytyy ratkaista, ja se on käyttöliittymäongelma. Asiakkaalle uusi softa on usein paitsi tärkeä, myös kiireellinen hanke. Erään kerran kiireen aiheutti työn alla olevan verkkopalvelun yhtäkkinen pääsy televisiouutisiin. Palvelu oltiin tehty ihan niin kuin aikataulussa, mutta sitten tuli tieto meille, että 3 päivän päästä niitä on 10 uutisissa. Olisiko se ollut kevennys tai joku siellä niin kuin loppupäässä, mutta siellä on semmoinen insertti 10 uutisissa, että nyt pitää niin kuin tehdä. Ja no sitä me tehtiin niin kuin ympäri vuorokauden sitä niin kuin valmiiksi. Ja ehkä sen tarinan pointti ei ole se, että me tulee aina yöllä tai että me tehdään jotain yötöitä kaikkien asiakkaiden eteen, vaan se, että jos on joku niin kuin tiukka tilanne, niin kyllä me niin kuin tullaan siinä vastaan ja tavallaan välitetään siitä, että sitten niin kuin, ehkä se on sitä välittämistä sitten sen niin kuin yötyön kautta, mutta en tietysti halua niin kuin mainostaa sitä, että yökaudet tehdään näitä juttuja. Jos et säikähtänyt kiskolaisten tyyliä, vaan ymmärrät heidän olevan sinun ja hankkeesi puolella, nämä digilehmipojat ja tytöt karauttavat kernaasti paikalle palvelemaan.